Derivoidaan tosiaan yhdistetyn funktion avulla, ja mä nyt määrittelen tuohon tuon ulkofunktion. Tämä oikeastaan tässä olisi ehkä helppo, kun lähtee sitä sisäfunktiosta, että no se on ihan ilmiselvästi tuo 4x, joka on upotettu sinne sinin sisälle. Eli sisäfunktiona on tuo 4x. Takuulla semmoiset, ja sitten tyypit aina semmoiset funktiot. Nämä tehtävän voi joskus lisää, että siellä on ympärillä tässä kaikkea muuta lisää härpäkettä, niin älkää sotkeko niitä tähän, älkää tehkö tavallaan niin vaikeita funktioita niistä ulko- ja sisäfunktioista, ette niitä voi derivoida. Silloin kun heti kun tekee nämä, määrittelee johonkin ne paperille, suttupaperille, kaavaeditoriin, ja hoksaa, että näistä jompikumpi on semmoinen, että mä osaa tätä derivoida, sitä ei pysty derivoimaan. Silloin on mennyt jotakin pieleen siinä suunnitteluvaiheessa. Eli sini x, tonne sijoitetaan sisäfunktio 4x, niin siitä tulee just tuo kaikki kunnossa. Mitä aina, mitä tarvitaan nämä samat palikat? Tarvitaan ulkofunktion derivaatta. Sinin derivaatta helppo. Tarvitaan sisäfunktion derivaatta. Ja sitten tarvitaan vielä tuo ulkofunktion derivaatta sille, että sinne on sijoitettu se sisäfunktio takaisin. X paikalle tonne on sijoitettu 4x takaisin. Ja näistä sitten näistä kahdesta alimmaista, vasemman sarakkeen alimmaisesta, siis mulla on just tämä systeemi, että vasen sarake, oikea sarake, ulkofunktiolle omaansa, sisäfunktiolle omaansa. Molempien alimmista palikoista niin tulee sitten se yhdistetyn funktion derivaton vastaus. Eli vaikka tonne, niin sitten se on kosiini 4x kertaa sisäfunktion derivaton elo. Sama logiikkahan tässä on tyypit kuin tässä. Siis ihan sama logiikkahan tässä on. Et tässä ensin derivoin eksponenttia tuossa, funktio siellä sisällä turvassa, ja sitten perään sisäfunktion derivaatta. Et tästä tämä ehkä voi muistaa. Tässä derivoidaan ekana siniä. Sisäfunktio on siellä sisällä turvassa. Tavallaan se, mitä mä aina jankkaan, että derivoijassa ja myöskin sitten kun pääsette matikka 9, niin integroijassa, mikä on derivaatta takaperin, niin tuo kulma ei saa muuttua, se ei muutu. Niin ensin derivoin siniä ja sitten kerrotaan perään sisäfunktion derivaatio. Sitten voi kirjata, että no tästä tulee 4 cos 4x. Tehdäänpä samaa joku kosiiniderivointitehtävä. Niin kuin huomaatte, niin tämä ei ole kauhean vaikeaa homma. Derivoidaanpa mihin se? Niin joo. Jakolaskun derivointi, vai onko? Eli kyllähän se näyttää jakolaskun derivoinnilta, mutta ehdottomasti kannattaa sitä miettiä, että miten mä tässä helpommalla pääsisin. Eli te tiedätte, että toi nelonen on vakio ja vakiot on derivoissa aika turhia, niin sitä tulee derivaatissa nollaa. Niin ehkä tätä kannattaa ajatella ihan niin kuin toi kosiini olisi kerrottu murtoluvun yläkertaan. Eli muokataan ennen kuin derivoidaan. Eikö tätä kannattaisi siis ajatella, että siinä on aina lähtee toi. Ottakaapa mä kikkaalen. Että jos ajateltaisiin, että siinä olisi 5/4 ja kosiini on ammuttu tuonne yläkertaan. Ei siis tää mulla alkaa, sori, tää netti sellainen tai kone alkaa olla ihan piipussa tälle viikolle. Muista, käytinkin mä eilen illalla kiinni ollenkaan, alkaa väliin muisti olla solomus. No niin, mutta anyways, nyt pikkusen helpompi tilaa.
siinä on vakiokertoja 5/4, eli se on varmasti vastauksessa kertojana. Niin tätä voi vieläkin sieventää näin, että 5/4 ensin ulos sieltä ja sitten pelkästään derivaatti tästä kosiinista. Ja nyt sitten miettiä, että tästä yhdistetty funktio 5/4 ja derivaatta yhdistetystä funktiosta u ja v vaikka. Korostan sitä, että jos nuo u ja v tuossa hirveästi haittaa, niin saa käyttää vaikka mitä aakkosia siellä. Että ei se. Tässähän tehtävässä olisi voitu käyttää vaikka sitä g ja f, kun ei tässä ole määritelty näitä funktioita mitenkään. No joo, mutta nyt määrittelen tuohon ulkofunktion. Eli se on varmaankin sitten toi kosiini, johon on sijoitettu x-paikalle sitten sisäfunktio tässä. Ulkofunktio on varmaankin kosiini. Tuon mä osan derivoja. Ja siihen on sisäfunktio sijoitettu tuonne x-paikalle 3x-pi per nelonen. Tuossa on varmasti nämä molemmat derivoja. Kosinin derivaatti oli se miinus sini. Sitten näissä trigonometrisissä funktioissa teitä koitetaan aina tuolla piillä höynäyttää. 3x kaikki osa derivoja. Eli kolmonen, eikö niin? Mitäs tämän derivaatta on? Piin derivaatta. Se on nolla, eli menkö sotkeesta piitä miksikään muuttujaksi. Muuttujat derivoijan, vakioiden derivaatat on aina sillä toisella puolella. Vakion derivaat on aina nolla. Pi on vakio 3.14 ja jne, jne. Tuo kokonaan tuo viimeinen termi on tuossa vakio, jonka derivaat on nolla. Eli tuosta tuli pelkä kolme. Tuolla piillä koitetaan aina höynäyttää teitä. Sitten on välillä näitä pi kertaa x-juttuja, niin sitten se pi on taas vakio kertoja niissä. Mietitään, että miten se käyttäytyy derivoissa. No joo, sitten vielä toi sisäfunktion, ulkofunktion derivaatta sille, että se sisäfunktio on sijoitettu takaisin sinne. Miinus sinne x-paikalle toi sisäfunktio takaisin. Ja tuosta saadaan vastaus. Nyt täällä on niin pitkä rimpsu, että ja huomatkaa, mä en tähän derivaattaan ottanut tätä 5/4, kun se on vakiokerta, niin mä en ottanut ollenkaan sitä mukaan sotkemaan tätä, paisuttamaan näitä merkintöjä. Et mä analysoin sen niin, että se on tuossa derivaata eessä kertojana, koska se on vakiokerta ja se on tässä vastauksessa kertojana, kun mä lyön tämän vastauksen nippuun. Että tuo lähetty derivaatto tuossa, mä nyt lähden vaikka tästä liikenteeseen tästä 5/4. Siis tuohon ei tarvi mitään kertomerkkiä oikeasti, mä en vaan saa sitä mitenkään muuten cos 3x. On yhtä kuin 5/4 kertojana. Sitten siihen tulee toi miinussini. Ja sitten perään kertojaksi toi sisäfunktion derivaatta kolmonen. Noin. Sitten sievennetään mitä pystytään. Toi miinus ja sitten 5/4 kertaa 3 eli 15/4 miinusta ei sievene, eihän ei tietenkään.